Finnsurf Ases PVN on Mäntyön keroiskartoitusten tilastollisen luotettavuuden arviointiin tarkoitettu sovellus. Sillä voidaan arvioida sekä vuosittaisten kartoitusten sensitiivisyys että monivuotisissa kartoituksissa saavutettu tuhojavapauden todennäköisyys. Sovelluksen ensimmäisellä välilehdellä ladataan dataa ja määritellään parametrien arvoja. Toisella välilehdellä määritellään kartoituksen tavoite. Kolmannella välilehdellä päästäänkin sitten jo tarkastelemaan tuloksia. Neljännellä välilehdellä niitä tuloksia voi sitten ladata käyttöönsä haluamassaan muodossa. Ja viimeisellä välilehdellä on tietoja tästä sovelluksesta. Varsinaista ohjetta tämän ohjelman käyttämiseen ei ole, mutta täällä on runsaasti tällaisia kysymysmerkkejä, joista aukeaa aina tällainen pop-up-ikkuna, jossa on sitten annettu ohjeita siihen kyseiseen kohtaan. Lisäksi täällä tulosten tarkasteluvälilehdellä on tässä kohtaa vielä teksti, joka kertoo sen, että mitä parametrin arvoja ja dataa pitää tähän ohjelmaan vielä syöttää ennen kuin tämä analyysi voidaan käynnistää. Sitten katsotaan tätä sovellusta vähän yksityiskohtaisemmin. Dataa tähän sovellukseen pitää ladata puunäytteenottoon liittyen, monokaamus vektorihyönteisten pyydystämiseen liittyen siihen populaatioon, johon tämä kartoituksen tulos halutaan yleistää, ja liittyen paikkoihin, joissa mäntyankeroisen todennäköisyys tulla maahan on kohonnut. Puunäytteenottoon liittyen tarvitaan tiedot niiden paikkojen määristä, joissa tarkastuksia on tehty. Ne ladataan tänne, ja kun ne on latautunut, ne tulee näkyviin tänne alalaitaan. Taulukossa on eri vuodet eri riveillä ja eri paikat eri sarakkeissa. Lisäksi tarvitaan tieto siitä, kuinka monesta puukappaleesta näytemateriaalia on kerätty per tarkastettu paikka. Jos tarkat tiedot tästä on olemassa, niin ne voidaan syöttää taulukkona. Jos taas tarkkaa tietoa ei ole olemassa, niin tämä parametri voidaan arvioida per todennäköisyysjakauman. Jakaumalle pitää antaa minimiarvo, maksimiarvo, todennäköisin arvo ja lambda-parametri, joka määrittelee sen jakauman huipukkuuden. Kun näitä parametrien arvoja säädetään, esimerkiksi näin, niin tämä vieressä oleva kuvaaja päivittyy saman tien ja siitä arvion tekijä voi katsoa, että se lopputulos vastaa hänen käsitystään todellisuudesta. Näiden lisäksi tarvitaan vielä tieto siitä, että minkä kokoisen alueen yksi tarkastus kattaa. Ja arvio testin sensitiivisyydestä. Millä tarkoitetaan tässä kohtaa sitä, että miten todennäköisesti mäntyankeroinen löytyisi siitä näytteeksi kerätystä materiaalista, jos sitä olisi ollut niissä puukappaleissa, joista se näyte kerättiin. Vektorihyönteisten näytteenotosta tarvitaan vastaavat tiedot. Eli tieto siitä, kuinka monessa paikassa vektoreiden pyyntiä on tehty. Ja se taas ladataan tiedostona. Ja tiedoston sisältö on taas nähtävissä täällä sivun alareunassa. Lisäksi tarvitaan tieto siitä, kuinka monta monokaamusaikuista on saatu näytteeksi per tarkastettu paikka. Jos sitä ei tiedetä tarkalleen, niin se voidaan taas arvioida per todennäköisyysjakaumana syöttämällä tänne jakauman oletettu minimi, maksimi, todennäköisin arvo ja taas tämä jakauman huipukkuutta kuvaava parametri. Jos taas näytteeksi saatujen monokaamusten määrä on tiedossa,
niin se voidaan syöttää tänne taas taulukkomuodossa. Ja sekin taulukko tulee tänne alas sitten näkyviin. Ja vielä myös monokaamusnäytteen osalta tarvitaan tieto siitä, että miten suuren alueen yksi näytteenottopaikka, tarkastuspaikka kattaa. Ja sitten vielä arvion tästä testin sensitiivisyydestä. Sitten tarvitaan tietoja siitä populaatiosta, johon näiden kartoitusten tulokset halutaan yleistää. Tarkastuspaikkojen tasolla tarvitaan arvio näytteeksi sopivien puukappaleiden tiheydestä ja monokaamusaikuisten tiheydestä. Ja nämä kun yhdistetään tuossa edellisillä välilehdillä annettuihin tietoihin niiden tarkastuspaikkojen koosta, niin siitä saadaan arvio näiden näytteeksi sopivien puukappaleiden ja monokaamusaikuisten määristä per tarkastuspaikka. Näissä voidaan joko käyttää tämmöistä aiemmin julkaistua arviota, jota en nyt käy tässä sen tarkemmin selittämään, tai sitten se voidaan arvioida taas todennäköisyysjakaumana. Joka tapauksessa tämä käytettävä jakauma on sit nähtävissä täällä alla olevissa kuvissa. Alueiden tai maan tasolla tarvitaan tieto pinta-alasta, jolla kasvaa mäntyankeroisen isäntäkasveja. Ja se taas ladataan tänne tiedostona. Ja tiedosto taas tulee näkyviin tänne alas. Ja viimeisellä datan syöttövälilehdellä tarvitaan tietoa tekijöistä, jotka vaikuttavat mäntyankeroisen esiintymisen todennäköisyyteen, joka tässä tarkoittaa satamien, teollisuusalueiden ja kaatopaikkojen pinta-alaa. Ja tämäkin syötetään tiedostona ja tiedot tulee taas näkyviin tähän alas. Sitten päästään määrittelemään kartoituksen tavoite. Tässä pitää ensin valita kahdesta vaihtoehdosta. Joko ajatellaan, että kartoitusten tavoite on mahdollistaa kansainvälinen kauppa, eli lähinnä vakuuttaa kauppakumppanit siitä, että Suomessa ei esiinny mäntyankeroista. Tai toinen vaihtoehto on se, että kartoituksen tavoite on löytää mäntyankeroisen invaasiot niin aikaisessa vaiheessa, että ne pystytään vielä hävittämään. Jos valitaan tämä ylempi vaihtoehto, eli kansainvälisen kaupan mahdollistaminen, niin meidän pitää määritellä niin sanottu design prevalenssi sekä tarkastuspaikan tasolla että sitten maatasolla. Ja karkeasti ottaen tämä design prevalenssi voisi määritellä, että se tarkoittaa sitä tuhojan esiintyvyyden tasoa, joka tällä kartoituksella halutaan löytää. Jos taas valitaan tämä alempi vaihtoehto, eli se, että kartoituksen tavoite on löytää invaasiot niin aikaisin, että ne voidaan hävittää, niin silloin tämä sovellus pyytääkin meitä arvioimaan sen, että kuinka suurelta pinta-alalta mäntyankeroinen voisi korkeintaan olla mahdollista hävittää. Sitten päästäänkin jo tänne välilehdelle, missä tehdään se varsinainen analyysi. Ennen kuin päästään painamaan tätä run-nappulaa, niin täytyy vielä määrittää muutama parametrin arvo. Ensinnäkin meidän pitää arvioida se, että kuinka varmoja me ollaan siitä, että mäntyankeroista ei ollut maassa ennen kuin nämä kartoitukset aloitettiin. Sen lisäksi me tarvitaan arvio siitä, miten usein mäntyankeroisinvaasioita maahan tulee. Tätä meidän ei tarvitse tietää täsmälleen, vaan se riittää, että me annetaan minimiarvo ja maksimiarvo. Ja ihan viimeiseksi meidän täytyy vielä määritellä, kuinka monta iteraatiota me halutaan tässä analyysissä käytettävän. Silloin kun me vaan kokeillaan, että toimiiko tämä systeemi, niin
se iteraatioiden määrä voi olla esimerkiksi tämä 10, mutta sitten kun me tehdään se lopullinen laskenta, niin sen pitää olla huomattavasti suurempi, esimerkiksi 10 000. Nyt kun me on syötetty kaikki tarvittava data ja parametrien arvot, niin tässä kentässä ei ole enää tekstiä, mutta jos joku parametrin arvo puuttuisi, niin silloin tämä ohjelma ilmoittaisi sen, että mitä tietoja se vielä tarvitsee ennen kuin tätä analyysiä voidaan ruveta tekemään. Syötetään tähän nyt sellainen arvo, joka ei ole kovin suuri, jotta emme joudu odottelemaan tätä laskentaa. Ja sitten vaan rohkeasti painetaan tätä run-nappulaa. Sitten kun tulokset on valmiit, niin ne ilmestyy kuvina näille neljälle välilehdelle. Näillä kahdella ensimmäisellä välilehdellä on maan tasolla lasketut tulokset ja sitten kahdella viimeisellä on eri alueille lasketut tulokset erikseen. Tässä ensimmäiseksi on siis vuosittaisten kartoitusten sensitiivisyys Suomessa eri vuosille, joina kartoitus on tehty. Seuraavalla välilehdellä taas on tuho ja vapauden todennäköisyys sen viimeisen analyysissä mukana olleen kartoitusvuoden, eli tässä tapauksessa 2019 jälkeen. X-akselilla tässä on tämä invaasioiden keskimääräinen väli, joka me täällä annettiin, että se on vähintään 2 vuotta ja korkeintaan 50 vuotta. Ja se haarukka nyt on tässä X-akselilla esitetty. Sitten tosiaan täällä seuraavilla välilehdillä on nämä vastaavat tulokset kaikille alueille, jotka on ollut mukana analyysissä. Ensin se vuosittaisten kartoitusten sensitiivisyys ja sitten sama se viimeisen kartoituksen jälkeen saavutettu tuho ja vapauden todennäköisyys eri alueille. Sitten kun nämä tulokset on laskettu, niin niitä voi ladata itselleen jatkokäyttöä varten täältä viimeiseltä välilehdeltä. Sekä tämän vuosittaisten kartoitusten sensitiivisyyden että sitten sen viimeisen kartoituksen jälkeen saavutetun tuhoajavapauden tulokset voi ladata joko CSV-tiedostona, jota voi sitten tarkastella vaikka Excelissä, tai tällaisena RDS-tiedostona, jonka kanssa voi sitten jatkaa työskentelyä R-ohjelmassa. Tai jos on tyytyväinen niihin kuviin, jotka tämä applikaatio tuottaa, niin ne voi tästä ladata itselleen suoraan tai katsoa ensin, miltä ne näyttää. Sitten ei muuta kuin tutustumaan tarkemmin ja testailemaan. Kiitos.